Mä oon Marika ja mua turhauttaa. Aiheena on eräs ruokintaa käsittelevä artikkeli, jonka lukasin tossa, kun se sattui tulemaan vastaan. Sen aiheena oli pennun, tai siis oikeastaan tiineenartun ruokinta. Ja kun sen artikkelin luki, niin sieltä tuli ainoastaan ohjeita kuivamuodon valintaan. Ja sehän ei ole mitään ruokinnan opettamista eikä kouluttamista tai mitään muutakaan. Mutta se on siis ainoastaan sitä, että neuvotaan, että ota tämä kuivamuona tästä, tämä on suunniteltu alkutiineyteen ja tämä sitten lopputiineyteen. Joo, ne kuivamuonat ei sovi kaikille, eikä niillä sitä paitsi ole mitenkään ihan hillittömän suurta merkitystä, että valitset sä nyt merkin X vai Y, vai valitsetko kenties jonkun vähän eri version, jos se maistuukin paremmin. Niissä on suurin piirtein samat ravintosisällöt kaikissa, eikä ainakaan ravitsemuksellisia puutteita tuu juurikaan yhtään millään. Sitten siinä oli semmoinen ihana lausahdus, että peruskoira, tarvitsisi E-vitamiinia, 240 IUta. Yleensä ensinnäkin tarpeet ilmoitetaan kiloa kohti. 240 milligrammaa 5-kiloselle on ihan helvetisti. Se on myös kaikille tai siis todella monille muille ihan helvetisti. IU on kansainvälinen yksikkö, International Unit, ja E-vitamiinin kohdalla se on milligramma. Suurin piirtein 1:1. Tai siis 1 milligramma on 1,1 IUta. Mutta kuitenkin mittakaava on riittävällä heltotuutta. Toki eri versioille on erilaisia muunnoksia. Joillain enemmän ja toisilla vähemmän, mutta yleensä käytetään, tai minä käytän 1:1, koska se menee riittävän lähelle sitä, mitä haetaan. Ja varsinkaan, jos ei tiedetä, että minkä muotoisesta E-vitamiinista on kyse. Se yksikkö, 240 IUta, ei mitään käy minkä kokoiselle koiralle, mitä määrää kohden. Paljastaa sen, että se ihminen ei ole lukenut mitään muuta kuin sen putelin, mitä se siinä tekstissä suositteli ohjeistuksia, ja vetässyt siitä sitten sen johtopäätöksen, että tämä on koiran tarve, jota tässä putelissa suositellaan. Ei ole niin. Ei todellakaan. Ihan siis käsittämätön veto. Ylipäätänsä se putelinkin ohjeistus on jo ihan hillitön. Okei, E-vitamiinilla on äärimmäisen hankala saada minkäännäköisiä myrkytysoireita aikaiseksi. Mutta se, että jos syötetään 6-10 kertaista annosta niin kuin normaalisti käytössä olevaan nähden, niin se on jo aika paljon. Mun mielestä se on aika jännä veto semmoiselta ihmiseltä, joka suosittelee tai niin kuin väittää tekemänsä ruokintaa. Siinä oli myöskin lausahdettuna se, että E-vitamiini lisää lihasten ja luiden jäntevyyttä. Joo. E-vitamiinilla ei ole hirveästi tekoa luuston kanssa. E-vitamiini on antioksidantti, joka suojaa rasvoja. Ja lihaksille sillä on merkitystä, mutta se tarvitsee kaveriksensa seleniä. Eli ne on semmoinen lihaskombo. Mutta että mä olen vahvasti tämän tekstin kirjoittajan kanssa eri mieltä siitä, että E-vitamiini olisi tärkein lisä tiineen koiran ruokinnassa. Ja tosiaan, jos tekee työkseen tai suunnittelee ruokintoja, vaikka se perustuu kuivamuonaan, niin olisi ehkä syytä miettiä ja tarkistaa niin kuin vähän edes, että mitä siellä on suosittelemassa. Kun tuossa ei ole niin kuin päätä eikä häntää tuossa vitamiinimäärässä. Samaisesta, palataan vielä siihen E-vitamiiniin. Normaali tarve E-vitamiinille on siis 1-2 milligrammaa per koiran painokilo. Eli 30-kiloinen koira tarvitsisi 30-60 milligrammaa suurin piirtein vuorokaudessa. Ja tiine sitten vähintään tuplaten, mieluummin 3 kertaa. Mutta siltikään me ei päästä edes siihen, mitä tämä tyyppi suositteli
tiineiden aikana kuivamuonaa lisäksi. Kuivamuonassakin on E-vitamiini, vaikka se onkin vähän kyseenalaista, että miten hyvin hyödynnettävissä olevaa E-vitamiinia se on, mutta sitä on siellä. Kuivamuonassa itse asiassa on yleensä moninkertaiset määrät E-vitamiinia tarpeeseen nähden. Eli esimerkiksi Royal Caninissa taisi olla 5 kertaa niin paljon kuin koira olisi tarvinnut, kun sitä joskus laskeskelin. Joten olen vähän pöyristynyt tästä E-vitamiinisuosituksesta. Sitten toinen asia siinä oli. Itse asiassa tämä ei ole ensimmäinen kerta, kun tämä tuli vasta. Mutta semmoinen todella kummallinen veto on maitotuotteet kalsiumilähteet. Ja taas paljastaa sen, että ihminen, joka tämmöisiä suosittelee, ei ole vaivautunut käyttämään laskukonetta. Ei ikinä eikä kertaakaan. Se ei ole ensinnäkään laskenut sitä, että paljon siitä hänen suosittelemastaan kuivamuonasta saa. Voidaan itse asiassa katsoa. Eikä se ole vaivautunut katsomaan sitä, paljonko saa maitotuotteista. Normaalin koiran kalsiumin tarve NRC:n mukaan on 130 mg per metabolinen painokilo. Lasketaan nyt nopeasti silleen, että 60 mg per elopainokilo ja se 30-kiloinen koira tekee 1800 mg, eli noin pyöreästi 2 grammaa. Se on aikamoinen jööti kalsiumia. Ja kalsiumtabletteja ei sitten muuten saa kuulemma käyttää. Yhdessä tabletissa on 400. Näitä tarvitsisi antaa 5. Lidlin turkkilaista jogurttia on muuten parempaa kuin se kreikkalainen. Mielenkiintoista, että tässä ei ole ilmoitettu kalsiummäärää. Ihan tavallisessa maidossa näytti olevan 120 milligrammaa per 100 grammaa. Ja hetkinen, se tekee sitten about 20-kertaisen määrän. No, normaalin koiran, tai siis 30-kiloisen koiran pitäisi siis vetää 2 litraa maitoa päivässä, jotta se saisi siitä edes normaalitarpeensa täytettyä. Ja sitten kun muistetaan vielä se, että kyseessä oli tiinekoira, jonka tarpeet on siis yleensä tuplat siihen nähden, mitä se normaali tarve, niin se pitäisi vetää 4 litraa maitoa. Mielenkiintoista. Mä olen kyllä vähän oikeasti yllättynyt siitä, ettei tässä voi rähmä. No, ei se mitään. Tää on Mini Sensible, Royal Canin vanha ruoka. Ei saa enää. Mutta tää vastaa aika hyvin noita energiaruokia, kun pienille koiralle tehdään energiateheitä ruokia. Valkuaista 30% ja raakarasva 22. Aika tyypillinen itse asiassa penturuuan suhde. Tässä on varmaan semmoinen gramma per 100 grammaa kalsiumia, luulisin, kun ei sekään sitä kerro. Mutta joka tapauksessa siis kuivamuonassa on vähintään yleensä prosentti kalsiumia. Korkeakalsiumisissa 2,5 jopa. Mutta siis 1,5 ja 1,5 väliin sijoittuu aika moni. Ihan normaali ruoka. Ja 30-kiloinen koira normaalisti syö semmoisen 400 grammaa, eli litran verran. Ja siitähän saa siis silloin jo 4 grammaa kalsiumia, jos siinä on se prosentti. Ja jos siinä on 1,5, niin siitä saa jo 6 grammaa kalsiumia. Eli me ruokitaan sitä koiraa joka tapauksessa koko aika yli sen normaalin kalsiumin tarpeen. Se on ihan perusteltu, eikä sitten ole mitään haittaa vielä noilla ylityksillä. Mutta se, että se ei millään muotoa tee lisäkalsiumin antamista perustelluksi tai järkeväksi, eikä varsinkaan maitotuotteista, jotka jatkaa sen ruoan määrää ihan järjettömästi. Maitotuotteet on ihan paska kalsiumin lähde koiralle. Koiran kalsiumin tarve on niin valtava, että ei ole mitään järkeä syöttää koiralle kalsiumia maitotuotteista. Toki jos ei muuta pysty ja koira kestää ne maitotuotteet, niin se voi olla osana.
mutta silti ei vaan niinku, ei ole mitään järkeä syöttää koiralle litratolkulla piimää. Ihan vaan sen takia, että se saisi kalsiumia. Sitten tulee jo kallistakin. Kuitenkin mun pointtina tässä oli se, että jumalauta ihmiset, ruokintaihmiset, laskekaa nyt vähäsen ja ottakaa selvää niistä koiran tarpeista. Ei siinä ole mitään järkeä suositella asioita, joilla ei ole minkäännäköistä tekemistä todellisen elämän kanssa. Kalsiumia otetaan jostain ihan muualta kuin maitotuotteista ihan vaan sen takia, että maitotuotteista ei saa riittävää määrää koiran tarpeeseen nähden, koska koiran tarve on niin suuri. Ja se, ettei ole vitsitty laskea, tarkoittaa sitä, että ei ole ymmärretty sitä, että se koiran tarve on niin suuri. Ihmisellehän maitotuotteet riittää. Niitä syödään niin monipuolisesti ja paljon, että sieltä on mahdollista repiä se 800 milligrammaa aikuisen ihmisen. Mutta lapselle sekään ei välttämättä vielä riitä. Ja niin. Ottakaa se laskin kauniiseen ennen kuin suosittelette mitään kenellekään muulle. Verratkaa sitä koiran tarpeeseen. Koiran tarpeet tunnetaan. Fediafilla on hyvä Nutritional Guidelines. Olikohan se sen nimi? No en minä muista. Mutta kuitenkin on hyvä opus, jossa on taulukko, jossa se metabolinen paino lasketaan ensin, siis koiran paino potenssi 0,75. Lasketaan ensin ja sitten se kerrotaan sille sen taulukon antamalla lukemalla ja sitten verrataan siihen, että monta 100 grammaa ruokaa se koira syö ja mitä se siitä saa. Se on ihan oikeasti kerto. Se potenssilasku on vaikein. Kertolasku, jakolasku, plussaa ja miinusta. Sillä lasketaan ihan ne perusasiat. Ja jos joku antaa teille ohjeen, joka kuulostaa ihan järjettömältä, tai jos ei se ole laskenut sitä, jos ette te saa minkäännäköistä laskelmaa siitä, että paljon se koira tarvitsee, niin älkää nyt jumalauta uskoko sellaista. Eihän se voi tietää siitä, että mitä se on tyrkyttämässä. Kuulostinko mä nyt jo riittävän turhautuneelta tämmöiseen? Tiineille koiralle annetaan rasvasta lihaa, koska se tarvii laadukasta proteiinia ja se tarvii paljon energiaa niiden pentujen kasvuun. Sitten sille voidaan antaa rinnalla kuivamuita. Pennut totutetaan kiinteisiin lihalla. Lisät annetaan koiralle tiineiden aikana tuplamääränä, mutta normaalisti. Ja ihan peruslisät. Se E-vitamiini on siellä, mutta E-vitamiini menee sille 30-kiloselle se about 120 milligrammaa, eli esimerkiksi E-balanssin liuosta menisi 2 milliä, siitä tulee 140, se on ihan hyvä. Ja huom siis tiineyden aikana. Maksaa annetaan tuplamäärä 2 grammaa per nartun normaali painokilo, sinkkiä 4 milligrammaa per painokilo, merilevää, ripaus. Ripaus on hyvä annostella merilevä. Mutta mitään muuta se ei tarvii, vaikka se söisi lihaa. Ja näitä täysravinnoksi kehuttuja, joissa kaikki on mukana, niitä on ihan turha täydentää oikeastaan yhtään millään muulla kuin sillä lihalla. Koira, kun se syö lihaa, se saa siitä koliinia ja maksasta varsinkin sen saa foolihappoa ja muita B-vitamiineja. Ei se tarvii niitä erikseen purkista. Se ei ylipäätänsä tarvii niitä kovin helposti, koska B-vitamiiniryhmätkin on koiralle niin kuin ehdollisesti välttämättömiä, riippuu vitamiinista, mutta suurinta osaa se kykenee tuottaa itse. Myös tiineyden aikana. Ja D-vitamiini, joo. D-vitamiini on ehdottoman tärkeä nartulle. Sillä on vastustuskykyä lisäävä vaikutus ja se edesauttaa niiden pentujen luuston kehitystä. Ne pennut tarvitsevat sen D-vitamiinin ja kalsiumin omaan luustonsa. Mutta te tiedätte oikeat määrät, kun te laskette. Ne tarpeet löytyy Fediafin tai NRCn
tai ihan kenen tahansa taulukosta. FEDIAF on helpoin. Se löytyy siis PDF-nä netistä. Ja siellä on myös imettäville koirille erikseen tarpeet, mutta ne on laskettu kuiva-ainekilon tai ruokakilon mukaan. Sitä joutuu vähän kikkailemaan, mutta ne pystyy kääntämään myöskin siis painokilo per koira suhteessa. Tai sitten toinen vaihtoehto on, että ne on ilmoitettu kaloreita kohden. Mutta kuitenkin, niin ne pystyy kääntämään koirakilolle unnikseen, tai jos haluaa. Ja ennen kaikkea niitä voi vertailla sieltä taulukoista. Ne tarpeet tunnetaan. Lukekaa, laskekaa tarpeita. Sitten varsinkin näissä on olemassa ne analyysitiedot. Mitä ne ruoat sisältää? Te tiedätte sen sillä, kun te tai katsotte, että paljon te annatte sitä ruokaa. Punnitsette sen tai katsotte, että paljonko se litrapaino on ja laskette sitten siitä, että montako desiä se saa ja montako grammaa siitä sitten tulee. Eli jos litrapaino on vaikka 400 grammaa, niin 1 desiä painaa silloin 40 grammaa. Joten koira, joka syö sitten vaikka 3 desiä, niin se saa 120 grammaa ruokaa. Helppo laskea. Kuitenkin ruoasta tiedetään, mitä siitä saa. Sen pystyy laskemaan. Ja kun siitä ottaa selvää, niin ei tarvitse miettiä, eikä tarvitse vetää tämmöisiä älyttömiä johtopäätöksiä, kun valmistaja suosittelee tämmöistä määrää, että se olisi jotenkin tarpeellinen. Palatkaa todellisuuteen ja ruokintaneuvojat ihan oikeasti. Nyt se laskin käteen. Meikäläisen menee hermo, kun tämmöisiin törmää. Joo, ei kai mulla muuta. Nämä on muuten kanssa yksi ihan hemmetin hieno tapa. Erilaiset kalsiumvalmisteet, joissa on kerrottu, että paljon on yksi mittalusikallinen kalsiumia tai paljon on yksi mittalusikallinen grammaina. Kun se on kerrottu, niin näiden annostelu on helppo. Ja se kalsium tässä tai tässä ei juurikaan poikkea siitä toisistaan. Kalsiumista on muutama eri muotoa, joita yleisesti käytetään. Siellä on kalsiumfosfaatti, sitten on kalsiumkarbonaatti ja sitten on vielä kalsiumsitraatti. Ja kalsiumsitraatti on yleensä kallista. Sitä on jonkin verran niin kuin vapaanakin ruuissa ja muuta. Mutta se on yleensä kallista ja sitä käytetään närästävillä sen takia. 2 yleisemmin käytetty on kalsiumfosfaatti, jota on muun muassa luissa ja jota ilmeisesti suurin osa kuivamuonienkin kalsiumista on, koska sitä käyttämällä saadaan kalsiumfosforisuhde suurin piirtein oikein. Siinä on sen verran reippaammin kalsiumia ja sitten vähän vähemmän fosforia, mutta on molempi. Sitten on kalsiumkarbonaatti, joka on esimerkiksi kananmunankuoressa. Ja nämä 2, kalsiumkarbonaatti ja kalsiumfosfaatti, on molemmat ihan luonnollisia. Siis luut ja kananmunankuoret. Ja kalaruodet. Luonnollisia kalsiumia, vaikka ne olisi tämmöisessä purkissa. Olen puhunut. Yritän palata tästä turhautumisesta maan pinnalle ja toivon, että kukaan ikinä enää ei tule sanomaan mulle, että maitotuotteet on hyvä kalsiumin lähde. Tai että koira tarvitsisi 100 milligrammaa ja vitamiinia. Laskekaa, laskekaa, laskekaa. Te pystytte kyseenalaistamaan sillä ihan jokaisen ihmisen ruokintaneuvojen neuvot tai ohjeet, kun te kysytte, että miten on mahdollista, että koira tarvitsisi noin paljon. Verratkaa niitä tarpeita. Se on kaikkein helpointa, kun hahmottaa sen oman koiransa tarpeet. Et puhutaanko grammaluokasta vai puhutaanko milligrammaluokasta.
sekin on jo lähellä, että tietää paljon siitä kuivamuonasta saa. Jos siitä esimerkiksi saa sen prosentin, niin minkä takia, tai jos siitä saa vaikka 50 milligrammaa per 100 grammaa, eli sitä E-vitamiinia siis, eli siis 400 grammasta, eli siitä litrasta, saisi silloin 200 milligrammaa E-vitamiinia, niin on niin kuin perusteltua kysyä, että minkä takia se koira tarvitsisi enemmän. Joo, on toki niin, että se koira ei tarvii lisiä sen takia, että joku sanoo niin. Se tarvii niitä silloin, kun se tarvii. Ja se tarve selviää ainoastaan sillä, että tietää minkä takia ja kuinka paljon on saanti muualta. Ja minkä takia sitä tarvitsisi antaa lisää. Imettävällä nartulla on kovempi tarve. Tiineällä nartulla on kovempi tarve. Ja tuplaten normaaliin nähden riittää. Se ei selitä millään muotoa tommosia järjettömiä älyväläyksiä. Ei mitenkään. Toivottavasti seuraava Marikan keittiössä on vähän iloisemmissa merkeissä. Nyt tätä turhautumista on hyvin vaikea estää. Mä yritän juoda seuraavaksi kupillisen kahvia ja täräyttää tämän tonne internetin ihmeelliseen maailmaan. Kysykää niitä laskelmia. Kysykää. Vaatikaa selityksiä. Ja älkää hyväksykö paskoja selityksiä. Ei muuta. Moro!